Euroopan mestari Antti Ruuskanen. Ja puolikansa Tuula Moilanen. Tervetuloa. Me mietittiin, että mitenhän se Antti, kun se viime kerralla se venne, niin minkälaisen lahjan me tällä kertaa sille annettaisiin. Ja mehän haluttaisiin nähdä Antti, se meidän vene tuolla järvellä paljon liikenteessä, mutta mielellään sillä lailla, että Antti on kyydissä. Ja kun sitten kävin vähän vakoilemassa tuolla Antin rantaviivaa, niin laituri näytti vähän vaatimattomalta. Muutamien keskustelujen jälkeen päätettiin, että kun viime kerran oli lahjana vene, niin tällä kertaa laitetaan rantakuntoon. Ja meidän lahja on niin sanottu Ruuskasen rantaprojekti. Siihen kuuluu ensinnäkin pielaveella valmistettava korkealuokkainen laituri, noin 15 metriä pitkä. Ensin ajateltiin, että olisiko se 88 metriä pitkä, mutta sitten ajateltiin, että se jää vene käyttämättä. Antaa Antti kirjoittaa. Antero lähti etsimään sulle. Tässä on mulle tyttären tytär on piirtänyt Antille. Antti siinä ykkösvallilla. Onnea! Yksi kesyttää kulttuurin sydäntä. Antti vetää vähän paikalle, minä soitan ja Antti jakaa samalla himmalla. Kun on niistä rakkauden risauksen. Kyllä tämä ikuisesti jää omaan mieleen, kun tuolta astel ulkoa. Ja ei yhtään arvonnut, kuinka paljon tällä porukkaa on. Että autoja oli hurjana ulkona ja sitten kun tähän huoneeseen kun astuin, tämä oli ihan tupaten täällä, niin kyllähän siinä oli semmoinen hieno fiilis ja kyllä siinä on oikein semmoinen, voisi sanoa, että loppuelämäksemme hieno hetki.